Kalle tuli muhokselta ja ei tuonut kettinkiä tulle. Ei tuonut. Klahti omaan nilikkaan. Niin. Alako piihdys ja siihen jäi. Ihan noin vaan meni niinkö? Piihdyttäis kakkoselle vaihon, niin keppi meni veltoksi. Se on niinkö yleensäkin keppi menee veltoksi. No niin. Velttomulkusten kerho. Näitäkö? Ei me tätä teille anneta rikottavaksi. Se oli aivan se keppi niinkö pervottoman. Se on vähän niinkö tommonen joku ensihoitolääkäri, että kun ne soitetaan, että kerrotaan, että mitä on tapahtunut, niin se tekee puhelimensa arvio. Mm. Sä teit nyt niinkö arvio tosta. Veltosta kepistä. Tää poliisikoulutus antaa valmiudet kaikki. Muistakaa, mustanaami on kostoon kylmä ja ankara ja se voi tulla ihan milloin vain. Niin. No ei se... Se on hyvä esitellä näin niin keppiä kuin velttona. Nyt ei tarvitse sammuttaa valojakaan. Ei tarvitse, joo. Koska me ei lähteä näitä poliisitehtäviä. Nuori mieskin vielä oot. Erpparalla.